Normet is the type of employer who looks into the skills and potential of an employee, regardless of where he or she comes from. I am part of the financial accounting team based here in Espoo, Finland. So Normet has a flat organization. It is amazing for me because in my previous job, it's the hierarchical type of organization. So with Normet, we are on a first name basis. We can approach our CEO, CFO. It's not very difficult to talk with anybody at work. Hi, my name is Vidya Saxena and I'm working as a senior IT officer in Global IT Service Delivery team. We are the first point of contact to our internal users for supporting and troubleshooting their systems and network incidents. I believe goals play a very significant role in every employee career, right? So when you are defining any goals, you need to have exact idea what you want to accomplish, and this is where Normet helped me. Normet helped me to set a clear directions and how I can take actionable steps. Tällä hetkellä johdan tiimiä, joka vastaa tämän Iisalmen tuotannossa kokonaisuudesta ja turvallisuudesta ja laadusta. Työ on tosi monipuolista ja vaihtelevaa, että päivät kyllä luistaa todella äkkiä ja oma tiimi on ollut loistava. On tykännyt kyllä todella paljon työskennellä heidän kanssaan, niin kuin myös muutenkin koko tuotannon kanssa. Ja meillä on tällä Normetilla todella hyvä tekemisen meininki, mistä mä aina tykännyt kyllä. Normet sopii työpaikaksi henkilöille, jotka haluaa kehittyä niin ammattilaisena kuin haluaa kehittyä omalla uralla, että siihen kyllä Normetilla löytyy paljon erilaisia vaihtoehtoja. Hi, my name is Suchasmita Dey. I'm currently working as service engineer at Zawa Mines. So I joined Normet on 5th September 2018 and since then everything has changed. Like being the first lady service engineer in Normet, I've been invited to various platforms to speak on women empowerment, and through that I could inspire so many underprivileged women who now aspire to be financially independent like me, and I take absolute pride on that. Työtehtävä sopii innovatiivisille henkilöille, jotka haluavat kehittää uutta ja etsiä uudenlaisia ratkaisuja erilaisiin ongelmiin. Me lähdetään ennakkoluulottomasti yrittämään erilaisia asioita ja yhdessä etsitään ratkaisuja ongelmiin ja sitten nähdään yhdessä, että ne toimii ja niistä tulee tuotteita. I'm working as an operative purchaser for about a year. Started as an assistant. We have an international team. All people are different personalities. While working with them, we can receive more because of this diversity. For sure, I can recommend Normet as a place to work. You get support, you get care, and if you require a safe space to develop your skills, Normet can provide you this.